Tää on paluukuorma edellistyömaalta. Mitä meillä on jäänyt? Mitä mielessä? Mistä aloitan? Ootapa 1, 2, 3, 4, 5. Täällä ollaan lähdössä taas työmaalle. Tehdään kuormaa ja otetaan näitä verkkoja kyytiin. Näitä menee 10 tänään, eli huomenna. Kevyjä nämä on 22 kiloa. Olisiko painasko yksi noin about. Tässä saa niinkö semmosen pienen käsijumpa. Tämähän on semmonen yleistuote, niin näitä ei haittaa, vaikka näitä olisi liikaakin mukana, ne menee sitten seuraavalle työmaalle. Kyllä meillä taitaa siinä olla. Se ei ollut. Nyt mä ajan sinne hallia. Otan ne tavarat. Mitä muuta tarvitaan? Nyt sitten latataan tuohon autoon ne tarvittavat tavarat. Meillähän on nauloja, kiinnitystarvikkeita, vähän öljyä. Sitten mitähän muuta siihen menee. Siihen ei mene sitten enää mitään muuta kuin surrilankaa ja korppuja. Ne löytyy täältä. 4 nauloja ja 3 tuuman nauloja. Ja 4 askilla menee 100 metriä. Muottia, tekkejä, kaikkia laittaa eristen kiinni. Ja 3 naulalla menee 150 metriä. Meillä on tässä niin 2 päivän kiinnikkeet. Surrilankaa, lämpö hehkutettu 09. Mallia made in, mikä tämä on? Maahantuoja lektari. Sitä meillä menee. Holvikorppuja menee kans, niitä meillä autossa on, ne on tuossa. Ja sitten me tarvitaan, kuule ransettiin, niin oli pissapojan nesteet mennyt kaikki, niin se latataan. On sen verran semmonen tuhunut keli niin sanotusti, niin samalla täytetään autoon kaikki tarvittavat työkalut ja tavarat. Ja Antti kuvaa niin paljon sitä tietä, niin tuulilla pitää olla puas. Sitten tämä osasto, vielä katsotaan tuo öljy. Kannu on Milk Way. Se on sähkökäyttöinen, 7,2 baaria on tuossa tuo käyttöpaine, minkä se saa tuo pilssipumppu aikaiseksi. Ja kohta saadaan valoa tänne, kun lähtee nuo. Siinä näkyy meidän tavaraluettelo, mitä meillä on. Verkot 10 on kyyssä. Nyt otetaan EPSI 25, FF 50 11, napit plus putket 350 4 kappaletta. Sitten otetaan, kun vähän kylmä, niin rätitsiä.
yksi putken pätkä, mutta se löydetään tuolta pihaan. Mitä muuta me tarvitaan? Napit, putket. Siinä on se kuorma. Tämä ei ole tämä aika, nyt voi sanoa, että työmaan koosta kertoo monesti se kuorma, että ei mene yli ransetin, niin ja joko 1 päivä. Sitten kun menee yli, niin on vähintään 2 päivää. Tässä nyt teen tämmöistä matalaa kuormaa. Olisin osannut kaikki keulaa eteen, vaan saadaan tuulenvastus pienemmäksi. Ja sitten kun meillä vielä menee tällainen portaisesti se, niin se on aerodynaamisempi tuo kuorma. Vaikka tää ei mitään formula-hommaa ole, niin kyllä tässäkin voi silti ajatella sitä aerodynamiikkaa. Se on tärkeä osa, niin alkaa viheltelee nuo. Saattaa ruveta korvat vinkumaan. Kuorma on tarkistettu ja mä haen vielä sen putken pätkän. Tähän tulee kato. Täältä tulee ekologista ilmaa sisälle. Tai oikeastaan takkaa. Kun nuo talot tehdään nykyään niin tiiviksi, niin se on höyrysluuku ja siinä on prosentin varmaan alipaine otetaan sinne, niin se ei lähde vetämään niin hyvin se uuni. Niin kun laitetaan tämmönen lisäputki sokkelista läpi, joka menee välitätö läpi sinne uuniin tai siihen viereen, niin se ottaa siitä korvausilmaa ja niin se uuni saa happia. Jukkahan sitten jäi tuossa viime elokuussa, kun oli se Lompolo-sarja, niin sehän kuule sieltä jäi työjohtohommia ja siinä meillä vähän niinkö polku niinkö teki semmosen Y-haara. Jukka meni sinne toimistolle ja minä menin ransettiin. Ja siitä asti sitten on vähän niinkö, tässä on ollut vähän kaiken näköisiä tekijöitä mukana ja mä jo itekin sitten mietin, että onko se minussa se vika vaan. Mestari tuommoista, että ei se välttämättä sinussa ole, mutta rouva sanoo kotona, että kyllä se sinussa on se vika. Mutta pitää vielä kokeilla muutama vuosi, että kyllä se voi olla, että se on vähän se kaikissa se vika. Ei välttämättä minussa yksi. Tuli seuraavana päivänä se Linnanmäki päivä. Morjesta tai huomenta tai mitä tämä nyt on tämä kello tänään. Ja mikä maa, mikä valuutta. No Oulu, valuutta euro. Se tuo ja kuu, marras. Se tuo, ollaan Antin kanssa lähdetty tässä pienelle maakuntakierrokselle niin sanotusti. Tää on tätä meidän peruskauraa, mitä me yleensä kierretään täällä Oulussa. Lompolot ja tämmöiset on nyt jäänyt vähän takarintamalle. Ei lähdetä maata merta kauemmas kalaa, että ollaan tässä lähellä. Noukitaan näitä lähityömaita tässä niin semmoisella pienellä jikittelyllä. Voi siinä olla jotakin toukkaakin perässä. Se tuo, eilen on tehty kuorma. Siinä on pikkusen tavaraa, muutama tyröksi, mitä tuohon peruspalakkiin menee, rauhaverkkoa ja tämmöistä. Ja kohta aletaan tässä työmaalla ja meillä tulee kuski sinne, joka tulee nostelemaan muotteja ja eikä me siinä, sitten kun saa ne muotit sinne kentälle, niin mehän ruvetaan pätkyttelemään niitä pystyyn ja siitähän se vähän niin kuin työpäivä alkaa, että katsotaan mitä tästä tulee. Ikinä ei aina tiedä varma, että mitä muuttujia siellä on, mutta näillä eväillä mennään. Meillä pitäisi tässä jossakin olla se työmaa. No niin, mepä tullaan sinne. Morjes. Sehän oli Petro löytänyt, siinä oli kyltti ollut. Me ajettiin Antti Sumusa ohi. Me ei kaikkia hoksata aina. On vähän Se on tuolla.
Se oli kato tässä justiinsa, missä me kohdattiin melkein, niin se oli täällä. Lotus. Eikö ole aika hyvä ajoitus meillä niinkö kuskin kanssa? On tasainen, viimeisen päälle tasainen petiä. Siihen pitäisi kuule laatikko saada tehtyä. Niin sanottu hiekkaloota. Pitääpä ruveta pikkusen juomaan tässä työmaalle tuloa kahvit. Varsi. Kato. Meillä on täällä nämä sosiaalihuoltotilat. Nämä mukavasti sillä herättää, kun edellispäivänä on tullut vettä ja sitten on vähän kohomeessa ja märää. Se antaa oma efektinsä siihen pukemiseen. Se antaa semmosen hyvän kylmähoidon samalla tolle lihaksistolle. Tässä on vähän niinkö vinkki vielä työjohdolle ja näin päin pois, kun laittaa kaikista resuusimmat kamppeet. Ensi viikolla saattaa olla hallilla uudet. Täällä on rullassa joku häiriö. No. Ei nuo toiset kengät halunnut tänään toimia. Pitää huomenna kokeilla, jos ne huomenna toimis. Pitää sitten nämä vanhat nämä toimii. Tässä ollaan sen verran tarhalaisia, että katsotaan kypärällä. Tähän mulla tulee tuolta vielä narun kiertään tätä hihoista niin hanskoihin. Sitten mä vielä Pro-Marttiakin vähän. Otetaan 2 pipua, niin ei tarvitse kypärää laittaa. Täällä mulla on sitten niin tavallaan mun henkilökohtainen päiväkirja. Mä näen tästä, että mitä on tullut tehtyä. Mä aina liimaan uuden kuvasta tähän päälle. Laitan teipillä vähän kiinni sitä. Tästä on kyllä mennyt liimapinta rikki. Kyllä on niin surkia teippi. Pitäis sitä kun vähän lämmittäisi, niin se saattaisi pysyä. Onko se Petro sanonut, mulla pitää käydä äkkiä mittaamassa tuo teinen muotittu etti. Joo, lähetään vaan. Mä katon varsin 15.891. Sitä ei. Joo, olla siinä. Se on ihan hyvä paikka. Tuossa nyt merkattiin nuo talon nurkat, siellä oli näköjään laitettu tuonne pellolle linjoja ja sitten en tiedä onko pohjantekijä itse laittanut siihen ne linjat, onko mittonut vai onko käynyt GPS:llä mittaamassa, mutta 10 senttiä otin sisäänpäin kutistin niin se oli aika hyvä. Putkekin passaa kaikki sisälle. Ja täällä ollaan taajaman ulkopuolella, niin täällä nyt ei talon sijainnilla niin ei se ole sentin sisällä. Että jos mennään taajaman sisälle, niin se on se 5 senttiä helposti se toleranssi, mutta täällä nyt se kerran soiti Siikajalla kunnallispalveilla, että paljonko se saa heittää, niin se sanoi, että kunhan ei yli 3 tai metriä heitä siitä tontilta. Tai siinä tontilla se talon sijainti, niin se on silloin ok. En tiedä paljonko täällä sitten on speksi, mutta kyllä tuo tulee jonkun sentin sitten. Ei puhuta metriä. Alle 10 senttiä. Nyt meillä Antti saattaa sitä alijähtynyttä vettä ja tämä
peti menee vähän kohomeiseksi. Siihen vaan. Siihen vaan. Illalla laitun vähän kynttilää noihin muotin pohjaan, niin se luistaa hyvin. Hei! Hakkana vähän vielä. Siinä. Siinä niin. Tavara otetaan tuohon lähelle, niin ei tarvitse niin paljon kantaa. Aina haluaa, että mahdollisimman vähällä sen verran on kilometrejä takaa. Turha täällä kävelee, kun taas vielä ottaa vähän lähemmäs. Tämmöisellä lösykelillä nämä vähän nuo liinatkin työllistää enempi. Niitten kanssa on vaan opittavaa elämää. Eri päin, niin saa vähän eri perspektiiviä siihen.
Sinne oli surraavalla. Palataan nämä kato oikein päin. Väärinpäin. Onko meillä kaikki ajettu? Niin, tässä nyt vähän pikku aamujumppa otettiin. Ja sitten kun joku kysyy, että miksi juon kivennäisvettä? No tietenkin sen takia, kun me tehdään kiviä. Sehän on hyvä johdatus siihen, että tavallaan aasisilta sinne, että kivennäisvesi, sillä tehdään kiviä. Ja otetaanpa vähän sen, kun tuossa tuli lämmin, kun mä aina kantelin noita muotteja tuossa auki. Tässä ei taida suoloja olla, mutta kyllä tämä nyt mukavasti antaa happoa tuonne suuhun. Ja saatiin rauvat sinne, kaikki tavarat, kuorma purettiin kärrystä ja nyt seuraavaksi meillä on täällä niin, tätä voidaan katsoa tätä kuvaa, että mitä meillä on. Tässä meillä on tämä talo. Se on näin päin, jos ollaan ihan tarkkoja. Tuolla on 2 limppiä ja tuolla on 2 limppiä, mutta minä nyt itse katselen tätä näin päin. Niin tuolla meillä menee muotti pitkänä, eli lyhyt seinä on pitkänä ja pitkä seinä on lyhyenä muottikartan mukaan. Nämä saa vähän oman mausteen mukaan kiertää miten haluaa. Mä nyt tein tällain. Tää on mun mielestä ihan jees. Tälle seinälle ei tarvitse laittaa mitään pätkiä väliin. Sinne menee 5 täyttä muottia, isoa muottia. Se on helppo sinne jakkaa. Se on nopeampi jakkaa näitä pitkiä, kun etsiä niitä lyhyitä tuolta välistä. Niin siinä on semmonen juttu. Ja sitten turhaa sitä kantelee montaa muottia. Tämänkinhän voisi tehdä monesta pätkästä, mutta sinne menee enemmän niitä askeleita tulee. Niitä meidän piti säästää. Tuolla sitten meillä on päätymitta. Ja sitten tuossa meillä on ristimitta. Eli sitten katsotaan molemmat kulmat, RM niin sanotusti. Ja sitten kun me lähdetään muottaamaan nämä seinät noin 3 milliä alle, voidaan mennä 4 milliä alle, niin sitten tämä ristimitta jää, kun se mitta ei mene ihan tuonne nurkkaan, niin sitten meidän ristimitasta tulee noin 5 milliä alle, eli se pitäisi olla 18,105. Sitten toinen mitta meillä on 8685, ja kun mulla menee pitkänä se, niin vähennetään molemmista päistä 300 pois. Niin tulee tasan 8085. Ja sitten siihen laitetaan 3 muottia peräkkäin, jokainen kasvaa taas suurin piirtein sentille sitä matkaa, niin sinne jää se joku noin 5 sentin pelivara. Sinne voi laittaa kovalevyn pala tai sitten tuommoinen kennolevyn pala, tai sitten sinne voi laittaa 3-2 lauta tai 5 sentin lankku, ja se on sitten täyteen muotattu. Se on, jos jää se alle 2 sentin rako, niin sieltä ei betonit edes tule läpi tuo perusmassa, niin se sen verran jarraa se puu siinä, kun siinä on se runko, niin se toimii jarruna siihen, niin sen kestää vibratakin. Se pikkusen voi turskahtaa, se voi sormella käydä sitten vähän pyyhkäisemässä pois sieltä, jos siltä tuntuu. Tai seuraavana päivänä poskasee vasaralla siitä sen kalikan pois. Sitten vielä surrivehkeet. Nyt alkaa sulle kaikki tavara, niin mennäänpä tekemään. Nohan kato hyviä nuo kaikki tavara ja röyhtäykset perään. Kyllä ne olo. Niin sitä oli tuossa autossakin, käytiin jo läpi, että tavara on jaettu, niin mulla on se kaveri tulee tuossa jonkun tunnin päästä, niin kyllä näitä yksikin voi niinku aloitella hyvin ja miksei voi tehdä vaikka kokonaan. On näitä joskus puuhasteltu ihan itsekseenkin. Mutta aina se on mukava, kun on joku kaveri, niin se on työturvallisuuden takiakin se, että toki nyt meillä on tuo yksi, joka häärää tuossa vieressä, niin sehän on periaatteessa meidän työturvallisuus vastaava. Mutta silloin kun se ei ole mukana, niin
Silloin on hyvä olla kaveri ihan senkin takia. Tässä lähdetään nyt taas muottia pistämään pystyyn ja otan tuosta ton passin. Se saattaa Antti kaatua tuo muotti. Nyt tässä ollaan syksyä ja talvia kohti kovaa kyytiä ja mennään, niin meillä on tällä vähän kohmeessa tuo pinta tuossa sorapetillä. Eli tää on vähän tämmönen tiukka, mutta se päivän mittaan siitä alkaa löystymään ja antautumaan niin sanotusti, niin tuohan ei niin haittaa mitään. Meillähän on vielä lämpöenergia vaikka kuinka paljon tuossa maassa, perusmaassa, että sehän nousee, lämpöhän nousee fysikaalisesti, niin kuin niitä Klapi sanoi lainatakseni, niin fysikaalisesti ylöspäin. Niin sehän sieltä tulee vielä ylöspäin. Niin tämä ei ole mitään syytä huoleen näin. Ja vielä meillä käy plussan puolella monta kertaa tää keli ja pakkasta ei ole oikeastaan nytkö 1 aste. Ja Anttihan toivoi sitä talviperustuksen tekua, vaan ei me saatu lunta. Kyllä mä luulin, että marraskuussa viime vuonna tähän aikaan oli lunta ja ei ollut kovin hauskat kelit. Mutta joka vuosi näkyy oleva erilainen, kun meillä on noita El Nino ja Al Nino -ilmiöitä. Ne vaikuttaa vähän kaikkeen ja sitten vaikuttaa tuo meidän puttekin vähän joka suuntaan tuolla itärintamalla. Tässä voidaan, nyt kun on ollut puhetta, että miksi mulla ei porakonetta, niin tässä Vasarossa on vielä niin lisää toimintoja. Mulla on tässä pikkusen terotettu kynttä tuossa päässä, niin mä saan muotin tällä ylös. Tää toimii niin tavallaan puukoukkuna. Laitetaan vähän. Pakko laittaa vielä toinen tuki, kun mulla on niin ilmassa nämä muotit. Tässä nyt laitetaan, kun meillä on 15, 891 tuo mitta, niin 5 × 3 on 15 ja siihen pitäisi saada 89,1 sitä muottia, niin mä laitan siihen sen 1. Niin mä laitan sen tähän 1 sen terassi alle. Ihan vaan sen takia, kun minusta on mukava näköinen, kun se menee se elekkusaama 3 metrin välle, niin se jää piiloon se 1 siellä, niin se ei härnä kokonaiskuvaa. Eihän tässä ole mitään järkeä, mutta tää on vaan mun joku tyhmä periaate. Meillä on saman verran muottia kuin siellä Lompolossa. 90 metriä ulko- ja sisäkiertua. Sillä tekee joku 85. Näitä pätkiä ei jaksa laittaa peräkkäin, niin aika helposti saadaan se 85 metriä tehtyä melko monennäköistäkin himmeliä. Ja vaikka olisi pikku autotallikin, niin sinnekin vien kaikki. Koska se on järkevä viedä ne kaikki sen takia, että seuraavalla kerralla sitä ei muisteta, että mitä siellä nyt oli, mitä pitää viedä sinne seuraavalle. Niin etelässähän niillä on niitä valmiita pakkoja. Ja sitten ottaa ne pätkät aina hallilta. Niillä on vaikka että 4 pakkaa on siellä työmaalla tai 5 pakkaa. No ihan järkevä, ihan oma hyvä juttu sinänsä sekin, mutta meillä on tämä on meidän juttu ja on pidetty tästä kiinni. Pitää tyylillä aina erottautua vähän joukosta, kun muuten ei oikein erottaudu. Oman turvallisuuteni takia on siinä ruvennut, mutta sehän se saa päättää se. Siinä on nyt malliksi vähän muotoiltu päätyä, niin tupa katsomaan, niin ei silmään paljon heitä. Melkein yhtä suora kuin se E-kivi, sinun E-kivi. Meillä on tämä on mikä tämä on? Saapaskivi, S-kivi. 3 milliä ne vennyy suurin piirtein. Mutta se varmaan pullistuu sen nurkkan muotti, että ei se sauma sillä se tekee sen nurkkaan semmosen patiin. Käytännössä nurkka voi olla ihan oikeassa kohdassa, mutta se nurkan jälkeen heti siinä on semmonen pullahus. Täällä on vähän tullut runkovaurioita. Tälle muotille on joku
menettänyt hermonsa tai jotakin on tapahtunut, runkohäiriötä, niin tässä pitää lukko laittaa tuohon. Jos ne laittaa tuohon, niin se leviää tuo alapää. Tai sitten lukko laittaa vaihtoehtoisesti tuohon. Kuin hyvin se menee linjaan, niin mulla ei tarvitse paljon noita sitten oikua. Tykkään katsella tuota suoruutta ihan vaan omaksi iloksi. Tätä pitää nyt ottaa 3 senttiä tuonne päin. Se on siinä. Sillä minäkin katselen näiden lasien läpi vähän tällainen yläkenosta täältä. Täällä niin mä saan omalle silmälle tämän kuvaa. Mullahan ei ole ihan laaja kulma. Mulla on semmonen aika normaali kuvaanto tuo, niin saa ihan hyvän kuvan. Kun mä täältä katon, niin tää ei ole niin selkeä. Mulla on tavallaan manuaalipuoli tämä, kun mä katson tuosta yli. Tää on se AF. Mä haluan tehdä tuosta saumasta hyvän. Nyt se meni vähän vajaa sentin liikaa. Tällä on hyvä sitten. Tässä mä niinkö lätkää sen oman kiveen. Sen tuo kive mikä on, niin nyt se on taas lätkätty tuo penkki. Turha purkaa tuossa noita nippuja, kun tämmönen peruslaatikko, niin mä voi mennä yli aina vaikka 2-3 metriä tuolta päästä. Niin otetaan täältä täyttä muottia. Meillä oli se muottikarttaa vähän niinkö virheellinen, mutta sen voi päivittää. Mulla on täydet valtuudet päivittää se kartta, että mä saan tehtyä sitä kartan mukaan, jos haluan. Olen itseni valtuuttanut siihen muottikartan tekemiseen ja mahdollisiin muutostöihin. Tässä nyt kun on aukko tuolla, niin tuohon ei oikein hyvä laittaa naula, kun se on ilmassa. Niin naula ei pidä hirveästi, jos se on ilmassa. Tuommoinen ihan peruskikka 3. Se menee 1 sinne, jos ihan ei ne ihan kaikki mene, mutta vielä on tässä niin hutilyöntejä näköjään jäljellä. Sitten kun ne hutiloinnit lähtee pois, niin sitten se alkaa olla niin hyvä se vasara. Ja koko ajan kumminkin vähenee. Mulla vähän Antti, kun on huurussa nuo lasit. Tähän tulee semmonen parallaksi virhe. Samalla kun niissä järkkäreissä sulla. Se kuva on eri siellä putkessa, mitä se on itse sillä linssin takka. Mutta järkkärissähän nää katot suoraan tuon putken läpi, niin siinä ei tule parallaksi virhettä. Se ei mennyt ihan kohdalleen. Katsoppako joutuu jo purkamaan, vaikka ollaan vasta tekemässä. Pitää laittaa tuohon. Meillä oli puhetta siellä se netissä kysyi, että entä jos tämä on yli, niin valuleveys on eri. Niin mä vastasin, että se ei ole yli, niin se ei ole nyt yli. Niin. No, en minä tiedä. Töitä! Loppuko? No niin. Oliko se oli live-tila? Tässä on laaserin tikku. No mä sain 10 astetta pakkasta eikä jäminyt massa. Yrittänyt mennä purkamaan, niin se oli kylmä vielä, ei ollut alkanut oikein reagoimaan. Joutui lähteä Shellille kahville. Essua ei enää oo, se olisi mennyt Essolle, mutta Esso on lopettanut toimintansa. Kiersin muotin äsken ja katsoin matalimman muotia. Sitten alkoin katselen korkoelämää, mitä meillä näkyy täällä. Niin
Aika tasasta laakia peltoa. Hyvin passaa peti tuohon suurin piirtein tuonne sijainnille ja näin päin pois maisemaa. Sitten täältä löytyy bingo! Löytyy lätkä. Se näyttää, että se on tuuman verran alhaalla tuo meidän mökki. Eikä tuohon korkolätkään verrattavissa. Ja tuo korkolätkä oli 27 500. Todennäköisesti se on lattiakorko, koska aina se rakennusluvassa haetaan se valmiin lattian pinta. Niin, nyt minä käyn katsomassa kuvasta. Onko se 27 500 se lattiapinta? Jos se on, niin se on 8 senttiä tuosta alaspäin. Tuo meidän sokkeli, ja meillä oli tuuman verran. Niin meillä on noin 5 kovaa tämä peti. Joka ei ole vakavaa näillä lakeuksilla. Mä yritän etsiä täältä Antti Korkua. Se on plus 8 senttiä aivan oikein. Lattia on plus 8 senttiä. Kato, täällä varmaan asiakas haluaa, nyt kun on tullut energiakriisi, niin se tekee 10 sentin lattian poikkeuksetta. Eli se on kuivuus aika vähän pitempi. Se varmaan haluaa, kato, spottisähköllä lämmittää laattaa enemmän yöllä. Ja silloin kun sähköä menee vähän, niin sillä on varastossa energiaa. Tässä voi olla semmoista hajettua. Tämä oli oma johtopäätös, mutta voi olla ihan varteutettava vaihtoehto. Plus 8 se on, mutta mä en löydä tuota 27500, niin pitäisi alkaa katsoa asemakuva. Täällähän meillä löytyy arkkitehin asemapiirustus. Nyt se PDF-nä, mä otan Adobe Acrobatilla auki sen. Nyt mä näen täällä tämän, tähän on musta, kuin yön pimeys. Tästähän kuulostaa, jos saada kuule selvää kukkaa. Tämä on kuule taitaa olla, onko tämä joku joke? Tuolla näkyy asurakennus. Tää on meillä tämä verkokorko. Tulee piipparilla tästä piipillä. Otetaan tämä. Tää on varmaan, joku mulle sanoo siitä, että tää on mukaan mallia 80-luku tai 90-luvun lama-aika. Tässä mullakin siirtyä 2000-luvulle. Että laittaa ne maankorput tonne alas ja sivuun ne rullakorput. Ja se verkko olisi omalla painollaan tuolla irttarina. Mutta mä itse tykkään, että se on tukevasti paikalla. Ja mä näen sitä verkostakin sitten sen valuu koron, kun mä looraan kerralla täyteisen. Niin se on 5 senttiä allalla sitä tatista. Niin sitten iltapäivällä voidaan katsoa sitä. Niin kui helppo on laskea se korko sitten, kun sä tiedät sen, jos eriste sattuu lähteä nousemaan. Silloin kun eriste ei nouse, niin se on aivan sama mikä se on. Onhan tämä niinkö vähän hittaampi. Mittomaan. Lähdetäänpä tuosta mittomaan. Katsotaan rakennuksen päämitat. 8685. 8682 on tämä nyt meidän muotattu. Kahdeksan, 5 on tuolla oikein. Mulla on 3 alle. Mä väännäsin tuon lapun tuohon muottilinjan kanssa tasaiselle, niin mulla on tuolla naula sitten tuolla oikeassa tämä takalaita, niin se menee ikään kuin varkain siihen paikalleen. Tää on akulla käyttöön. 3 kertaa on tänä vuonna latannut tätä. Eikö aika vähän virtaa. Tää oli testikäyttöä. Kannattaako tämmöstä laittaa? Ohjelma taas sisältää näitä, mitä nämä on, mainosjutkia. Tää on Milky Way, reppuruisku,
tässä on ollut valijat, ne on otettu pois, todettu, että no turha, että se on myös kantokahva, mistä voi pitää kiinni. Ja sitten tämä on tarkoitettu noille lannoitteille ja torjunta-aineille. Mutta tätä löytyy myös öljymalli, missä on harmaa. Tällä voi ruiskuttaa näitä kemikaaleja. En mä tiedä tässä nyt, mitä ollaan tehty. Kauanko me ollaan tehty tää homma. Niin ruui vai naula? Niin. No onhan mä nauloja löynyt varmaan kaksinkertaisen määrän mitä ruuja. Enemmänkin. Mutta en tiedä. Siinä on ikuisuuskysymys. Mä löin Antti nuo naulat tuohon. Tuolla on tuo risteyskohan samaan tassoon suurin piirtein. Mä otan mitalla sitten ristimitan tuohon risteykseen. Ristimitta heittää meillä nyt sentti. Vähän vain. Se on kyllä naulattu tuon, että se ei välttämättä ihan tarkka ole, mutta 18 ja 98 milliä ja pitäisi olla 109. Mistä kyllä tänään sen verran. Mä tänään tätä seinää vähän tänne päin. Pitenee. No niin, Antti, tää voit siitä ottaa kuva. Kävin laittamassa tuollaisen tikun patentiksi tuonne, kun itekseen tätä touhua, niin tämä näyttää nyt, että tämä olisi niinkö 8 milliä alle. Niin minun pitää käydä laittamaan tuonne toiseen päähän kanssa tikkuja. Katsoa, että onko se samanlainen. Sehän voi olla erilainen, sitä pikkusen liikutellaan ja se hakee vähän omaa paikkaansa. Se on siksi niin paljon alle, kun se mitta ei mene sinne ihan nurkkaan. Tai se voi olla väärinkin. Sitä joutuu vielä siirtämään. Yksi 198 se oli. Eli siinä on sentin ero, eli mun pitää tätä saattaa tuota lyhennettyä. Mä käyn kolluttaan tuota vielä 5 milliä tuonne. Se on hyvä aina, kun alat jotakin seinää liikuttaa tämmöisellä laatikossa ja ollaan täällä kauempana, niin liikuttaa vaan sitä yhtä seinää. Kun tuo on muotattu aika suoraan noin, niin se on se alapääkin hyvin siellä, niin ei härnätä niitä muottilinjoja ollenkaan ja mittoja. Ja tuollakin mä kollutan sitä tuonne päin, niin mullahan tiivistyy tavallaan se muottisaumat siinä. Sehän tuli kuule nyt. Se pitäisi olla siinä. Ja mä vielä tarkistamassa. Se on nytten tasan 10. Eli tämä pitää, se tuli jo liikaa. Mä otan tuonne pikkuperruutus. Se on tasan 10. Se on 12. 109 oli se oikea. 13. 6 alle. Mä otan vielä ihan vähän. Se on siinä. Nyt laitetaan. Tuossa meillä on se takankorvaus. Tässä on sitten maailman paras kynä. Kävin tuossa yksi kerta hakemassa sen ja sitten tässä tuli vielä tämmönen homma, että jos on tylsää, niin voi terottaa. Nyt on jo aika terävä.
Tämä kiertää niin pahasti. Tää pitää tehdä jo esioikaisu ennen kuin... Se on siinä. Pitää melkein lähtää reiva. Tämmöisellä alakuutalavesta, eihän tämä ole vasta kun loppusyksyä, niin ihan hyvin vielä voi tehdä. Ja nytkin monesti on tähän aikaan lumimaassa, siitä on taidettu sanoa jo. Nyt ei tarvinnut puhallella. Meillä jos olisi tällä lumi nyt maassa ja olisi eilen tehty pohja ja sitten ei ole suojattu. Yleensä suojata, mutta aina ei suojata, niin sitten vetää lehtipuhaltimella pois. Ja sehän on niin kuin sulaha, sehän on pikkusen kohomessa vaan tuo pinta. Vetää sitä vinkun alta lumi pois tästä näin ja sehän voi päivän aikana sullakin itsestään, mutta mukavaa siinä on työskennellä, kun se on puhas peti. Ja sitten ei siinä paljon ole, sittenhän se on samanlaista kuin kesällä sen jälkeen. Miehet pysyvät tietenkin vähän lämpimänä ja sehän tulee liikkeestä ja monesta muusta. Joutuu olemaan vähän näitä erilaisia lisävarusteita niin sanotusti joutuu mukemaan. Talvella tietenkin eihän tässä häiriöt ole muuta kuin jos niinku ulkopuolisia rasitteita hajetaan ja niitähän työterveydessäkin kysytään, niin kylmähän on yksi rasite monelle. Melkein meille kaikille ihmisille ollaan tuttu elää lämpimässä maissa ja sitten tuolla sisällä. Niin, siinä on kaksi vaihtoehtoa. Puet joko aamulla hyvin tai toinen on sitten, että puet vähän vähemmin ja sun pakko olla liikkeessä. Ja sekään ei ole huono vaihtoehto, kun tää työhän etenee sille liikkeelle. Antti just pahimmoinen kuvasi tuon kohan. Justiinsa. Näette näkkiikö sillä tarkkasilmässä, näkkiikö, että kupla ei ollut ihan keskellä, mutta nytpä on. Nyt meillä alkalle mökki niinkö tuettu ja suorassa, niin saadaan seuraavaksi laittaa rauhat. Eiköhän me käydä Antti kahville nyt välillä. Mulla itellä ainakin tuntuu, että lakisääteinen on nytten. Tuossa tuli kaveri työmaalle, niin menneen nuo lasit aina sekaisin, niin ei niitä toisen huurteita ja näitä jaksa ruveta katselemaan, niin mulla on nyt nimikkolasit. Nämä ei mene sekaisin. Näitä ei välttämättä kukaan viitti ottaa. Tai se kyllä heti nähdään, kuka sen on ottanut. Tässä on nyt uusi lasi, uudet kujet ja tänään on -1 aste. Iltapäivällä 0 kähämä. Massa tulee 20 asteisena toivon mukaan. Pitää myllärille terottaa sitä. Niin ei laiteta kaapelia eikä mitään. Tähän kun ei tämä sitä tarvi. Alas tulee vinkku. Se estää tuolta alhaalta lämmön ja sehän on muutenkin piirretty siihen. Ja sisälle tulee se eriste, niin se pitää tuon massamäärä 165 litraa on metrillä meillä se massamäärä. Niin se lähtee päälle laitetaan vielä huopasoira, mikä on autossa. Siitä on kuvaakin otettu. Niin se kun laitetaan siihen päälle ja sievästi kevyesti painoa tai sorraa päälle ja noita kalikoita, niin se pysyy lämpimänä yö yli. Ja sitten se lähtee vielä nousee se lämpö. Ja se lämpö, jos se on huomenna päästään sinne yli 2-5, kun se pääsee, niin se nousee yleensä se käppyrä sinne 3-5 melko hyvin. Ja silloin päästään jo huomisella, jos on 3-5 huomenna se loppulämpö, niin se on jo 10 megapaskalia ihan varmasti se lujuus siinä lähemmäs. Pimsalla pim. Ne sanoo minua taikuriksi. Pitää kyllä Antti lähteä vastaan tuohon puhelimeen. Ollaan työmaalla. Heitä me valuu. Tehdään me sitäkin. Kyllä.
Siitä meillä tulee takan korvausilma. Silmät pullistuu, kun Antti innostuu. Ja tanssaa, tanssaa, tanssaa. Tässä meillä on rauta, jonka tein tähän. Ja sitten kun meillä on tuolla tuo yksi päähakainen poikki, niin tämä ottaa kutistumisen vastaan. Niin se ei välttämättä niin hyvin halakea tästä. Se pysyy hyvin kuosissa. Tämä on tämmönen lisäjuttu tänne. Ei ollut kuviin laitettu, mutta monesti tykkää ottaa niin burgerin grillillä niin kaikilla mausteilla. Niin tässä tulee vähän niin tämmönen loota niin kaikilla mausteilla. Nämä on, pojat käyttää tyröksypalloja välikkeenä mun lolla-auto. Mallia 80-luku. Mutta kyllähän mielensä pahoittajakin meidän kirjailija Kyrö, niin tuumatta ennen kaikki oli paremmin. Niin mä oon itse sillä samalla linjalla. Näistäkin on. Lukkovälin laitan tämmöisellä kalikalla tähän molemmin puoli. Niin meillä on tänne kun laitetaan eriste sitten menemään näin ja se lukkoväli on oikea, se ei löysää yhtä. Ne lukot ei jää löysälle, vaan on sillä särmästi pystyssä, niin sen eristeen väliin ei tuu kylmässä. Se pysyy hyvin. Tai toivottavasti pysyy. En mä nyt ihan 100 varmaan kaiken, mutta tällä ainakin päästään aika lähelle sitten totuutta. Nyt tämä pitää 5-2,5. Se on siinä. Tää on tää sisäänmuutto. Niin. Tämähän voi laittaa vaikka yhdellä kiinni tuosta ylhäältä. Ei tarvitse välttämättä sen enempää. Kunhan se vaan on siellä. Siinä ei tarvitse tätä venymistä enää ottaa huomioon, kun meillä on tuolla ulkopuolella nämä jarrut. Niin se on ihan riittävää, kun ne vaan on siellä. Ja sitten lukot pitää sen tämän sun. Mulla on sitten täällä tulkki, tuolla on 2 viivaa. Täältä mä näen tämän muotin taajuuden tavallaan, että mikä leveys siinä on. Välillä aina niin sellaista taukojumppaa. Eilen illalla tuli käytyä lenkillä, niin joutuu tekemään välillä venytyksiä. Saa nuo veret kiertämään, kun
jotenkin näissä polven ristinivelissä on jotakin häiriötä. Ja sitten käsissäkin. Se ei mahu. Tässä on nyt kierretty eriste läpi ja laitettu about korkoon ja sittenhän me valetaan se tähän tassuun, tähän eristön korkoon. Yritetty, että se pysyisi valuaatena siinä. Kyllä se silti 150 on ennen noussut se sentti. -0 plus sentti suurin piirtein. Katsotaan miten tämmöinen käy. On joskus ottanut etuvetua sentin alaspäin suoraan tumppalle. Jos ei nousekaan, niin sitten se ei päästä siihen haluttuun korkoon. Ja tässä me voidaan vähän nostaakin sitä korkoa, kun tää on tämmöinen lakeuksilla, niin se ei ole niin tarkka tuo valvojan tässä porisi siitä. Kyllä tästä hyvää tästä tulee. Ei kyllä ainakin tähän asti on mennyt niin kuin itse arvelinkin sitä asiaa. Noita voi aina parsia, jos joskus haluaa ohi mennä, jos ei muuta tekemistä. Onko nyt isommalla putkella, kun oot noin lähellä? Vähän tuntuu, että tässä nyt jotakin apinaa koijataan taas. Niin, tää on semmoista tappia reikään peliä. Tuossa on tappi. Täällä on reikä. Tässä on tappia reikään. Tää on ihan semmoista simpli hommaa. Niin Päätetään alhaalta 3. ja ylhäältä yllätys 3. Teknik sanoi Venäjällä niin kuin Saranan näki. Vanha sanonta. Sain tuon tuolla tapilla, niin sain murrettua tuon pikku kohomeen pois, koska niin se menee pohjaan. Näähän pitää olla sitten luonnollisesti pohjat. Niin täällä tulee sitten tämmöisiä ristiriitoja, että tulee niin pitkä sisäveto. Tää ei saisi olla alle 40 senttiä mun mielestä. Tää on minun mielipide. 70 senttiä on täällä, niin tää sitten tarvii tämmöisen lisälatan tähän väliin. Niin tällä estetään tuo, että tuo ei pullaha tuolta ulospäin. Ja silloin kun tuo pullahtaa ulospäin, niin se imasee tätä myös sisään vastaavasti. Niin se joudutaan oikomistyötä harrastamaan. Niin tämä kun laitetaan tähän, niin siinä estetään se. Ja se korostuu vielä enemmän niissä korkeimmissa muotissa. Tää 900 ei ole niin ranttu. Mutta tonni 200 kun alkaa olla jo ranttu, että siellä ei kestä liisiä näistä yhtä. Niin kato se käyttää. Tuohon tehdään vielä. Talvihomma, niin tässähän meillä näkyy pakkanen, ollaan 1 pinnassa. Aika lähelle, vähän ollaan pakkasen puolella, niin tää nyt ei isoja toimenpiteitä vain nyt tätä. Meillä tulee tuo rätti vaan tuohon valun päälle sitten. Solukaistalle se on 20 millinen. Se laitetaan pikkusen painojen päälle. Sen sitten katsotaanpa minkä näköinen sitä sitten. Ja se laitetaan vähän sillä, että se ei tuuli lepattaa sieltä, että se lämpö pysyisi. Ja sitten me tarkistetaan tällaisen myös se massan pintalämpötila, että paljonko se on. Ja se pitäisi olla mielellään yli 15 astetta. Niin sitten päästään niin tosi hyvään lopputulokseen. Sitten jos se massa on sama lämpöä kuin tämä ilman, niin meidän pitää alkaa sitten keksimään jotakin muuta keksintöä. Sittenhän pitää alkaa lämmittelemään tuota palakkia. Mutta lämpimänä se on tilattu, niin lämpimänä se tulee. Kyllä tuo asema, meillä on mylläri semmonen kuin Pasi tuossa, niin Pasi oli ennen pumppari sopivan kokoisella letkulla, sillä oli 2,5 pittuuman letku aina valussa. Niin ilmaa tulee, siellä on mäntä on käynnissä.
Tää rusko on ollut meillä hyvä toimia tässä Oulussa. On niiden palvelua käytetty ja tää on oikeastaan vähän huono, kun me lasketaan nää limut tänne. Jopa vähän tänne. Täällä on hyvin alkaa olla lämpöä. Meillähän ei enää pitäisi pitkästi päästä tällä. Elämä vibra enää. Tavoit se elä vibra, turhaa valuuta. No niin. Meillä on tässä kato eristeen korko, niin mitä se näyttää? 6 milliä noussut. Ei oo Antti paljon nyt noussut. Eriste. Mutta tämä betoniosa meidän pitää silti tehdä nollaan kertaa. Vaikka tuo eriste on noussut, sitä ei voi eristeen pintaan yrittää, kun eriste pomppii. Se on tässä vaiheessa ihan normaalia, että se pomppii, koska se elää omaa elämää. Mennäänkö se tuonne asti? Menee. Koska se sai sen pumpun kuntoon. Se on Antti pitää nopeammin, niin sitä nopeammin saadaan tämä tehtyä. Ja sitten me päästään kotiin, kun me ollaan tämä tehty. Meillä on semmonen tässä tämä kumpletin juoni. Massa on tullut tuosta 30 kilometrin päästä. Katoppa se suoruus! Oh. Oliko paha kami? Jaa, se oli kivi. Otetaanko lopuksi ne vaan? Otetaanko nyt? Otan vähän tuonne päin, niin päästään takaisin sieltä.
Tässä tää massan jäykkyys vähän eri myllyllä, eri jäykkyys ja eri lämmöt, niin tekee semmoista efektiä, että mä en osaa sitten kalibroida tätä omaa laskentaa tähän, että paljonko sinne menee massa, niin mä tuonne vettiin vähän reilummin sitten. Täällä se vähän vielä haki paikkansa, mutta tuolla on ihan jees, ei siellä paljon ylimääräistä. Ja tästä on helpompi ottaa se ylimääräinen pois, mitä lisätä. Sehän on lapiohommia ja tässä ei itse ainakaan mikään kovin lapiosankari oo. Nääkin on Antti meillä nämä on käyty läpi. Kyllä se on 22,3 on tuo lämpötila nyt. Katsotaan vaan sitten mittarilla menneekö mulla ihan mettä. Ei se välttämättä ihan kyllä kahta oo. Se voi olla joku 17,6. Mennäänpä sillä. Mutta kyllä tämä alkaa reagoimaan tämä massa ihan varmasti. Tää huomenna höyry nousee, täällä on vilti alla 10 astetta Lussan puolella pintalämpötila. Silloinhan se on siellä kyleensä, kun porataan reikä, niin se on 310 lähempänä. Ollaan nimittäin niitä antureita asennettu. Käppä suoristaan tuo seinä ja kato, onko siellä... Onko kaikki suoraan? Tässä pitää olla taipuisa roppa, kun laaseri on tuolla. Tässä tulee samalla semmoista pientä venytystä ja taukojumppaa. Eikö se Kalle-Veikka jumpannut siellä raadutustehtaalla, niin sillä ei tarvitse vielä 2 vuotta se pärjäsi sillä jumpalla. En tiedä paljonko itse tämmöisellä asennolla pärjää. Varmaan. Se meillä kun aina kysytään, että mistä koostuu nämä asiakkaat ja miten tulee tilauskanta, niin aika paljon on yksityisiä, mutta kyllä niitä on paljon niitä vuosisoppareita ja paikallisia tekijöitä. Ja tässä nyt meillä on, mä en tiedä mikä se on se Lotus-asento, mutta tämä on Lotus-talo mikä tulee tähän. Ja Lotuksen kanssa ollaan, mä en tiedä montako vuotta ne on, mutta ihan semmonen hyvä toimija. Ainakin ne on rakentanut, niin kyllä ne talot menee kaupaksi. Että silloinhan se on hyvä merkki. Mitähän se kotijoukot sanoi siellä kotona, kun ne katsoo sen päivän live-homma. Se oli kyllä... Tässä on vissiin pikku pahka. Se jäi tuo toinen aina jää jumma. Laitetaan vielä se rätti tähän päälle. Siinä on plussalla. Tällä on tästä sokkelista tarkka, kun tekee jo esipinnat ja sitten vielä tarkistaa ja naputtelee ne epäkohdat sieltä pois, niin siitä tulee kohtuu tarkka sillä. Mutta sitten niin viimeiset millit, niin nehän tulee hiomalla.
Niitähän ei saa tässä. Tässä on täkymetriä pionta. Tämäkin heittää vielä tämä. Tuossa on 0 ja -2. Tää on loputon tehtävä, tämä on ikiliikkuja käytännössä. Että me aletaan loputtomiin hakemassa 0. Mutta otetaan nyt muutamat epäkohdat pois. Katsotaan vähän, että paljonko meillä on tämä betonin lämpö. Tässä äsken sanottiin, että se on 16,3, niin tää sanoo kuin 10 pintalämpötilaksi. Aina kun mennään syvemmälle, niin sen paremmin se otetaanpa tuolta lajista. Joo, se on 10 pinnassa tuo lämpötila. Joo, heti löytyy, kun mennään tuonne syvemmälle, niin 12. No, tuossa olisi 13. 13,3. Mä en tiedä paljonko se on. Kun ne lämmittää tuon kiviaineksen, niin tämähän lähtee reagoimaan, kun tässä on sitten kylmät muut aineet. Niin sehän lähtee tosi hitaasti reagoimaan. Se lämpö täällä tassaantuu ensin joka aineeseen, kun se pelkkä kiviaines vaan lämmitetään. Mutta harmaata hauskaa. Ei tämä niinkään hauskaa ottamaan sen. Tää sanotaan norsun nahkaksi. Norsulla on turkki 20 milliä. Se tulee siitä. Tuolta on sen 3 metriä. No ei sen paljon ylimääräistä. Nyt on paketoitu tää juttu ja pärjää huomiseen ja